Sotien taustalla useimmiten vaikuttaa aika moninaiset syyt, eli sodat harvemmin tuosta vain syttyvät. Mutta useimmiten taustalla on jonkinnäköisiä taloudellisia syitä ja taloudellisia perusteita. Eli kyseessä voi olla tällainen klassinen tilanne, että suurvallat hamuavat itselleen lisää raaka-aineita tai sitten haluavat turvata tämmöisen aiemman raaka-aineen saannin, eli ovat aikaisemmin saaneet jotain tarvittavia raaka-aineita, kuten öljyä jostakin, ja sitten käyvät sotia sen puolesta, että tämä sama asia jatkuu, eli tämä on tämmöistä klassista geopolitiikkaa, eli aina kun jostakin alueelta löytyy jotakin merkittäviä raaka-aineita, niin tämä totta kai lisää suurvaltojen mielenkiintoa alueeseen väistämättä. Ja parhaana esimerkkinä voidaan toki antaa Lähi-Itä, missä nimenomaan esimerkiksi Yhdysvaltain toimet melko pitkälti toisen maailmansodan jälkeen ovat sitten liittyneet jotenkin tähän öljyn saannin turvaamiseen, varsinkin 70-luvulta eteenpäin. Vaikka toki kysehän ei tarvitse olla varsinaisesti mistään suurvallastakaan, eli Saddam Husseinhan toki tuossa 90-luvun alussa miehitti tämän Kuwaitin nimenomaan siitä syystä, että saisi lisättyä öljyvarojaan, mutta tästähän sitten aiheutui Persianlahden sota Yhdysvaltoja ja kansainvälistä liittoutumaa vastaan. Historiakin vaikuttaa sotiin ja voi aiheuttaa sotia, eli se tarkoittaa siis pääasiassa tätä, että tällaiset menneet konfliktit, menneet sodat, jotka ei ratkaisseet vanhoja kiistakysymyksiä tai sitten sodat, jotka aiheuttivat jopa uusia kiistakysymyksiä kansojen välillä, niin voivat aiheuttaa siis uusia sotia. Ja tästä voidaan ottaa esimerkiksi tämä Preussin ja Ranskan välinen sota tuossa 1870 ja 1871, joka johti sitten Saksan keisarikunnan perustamiseen, niin tästä sodasta jäi äärimmäisen paljon kaunoja ja aluekiistoja, jotka sitten periaatteessa johtivat ensimmäiseen maailmansotaan, eli historialla on äärimmäisen suuri vaikutus näissä. Ja kulttuuriset ja uskonnolliset tekijät voivat totta kai myöskin aiheuttaa sotia, etenkin siis sellaisessa tilanteessa, että jos lähekkäin asuu kaksi tai enemmän tällaista tyystin erilaista kansaa, jotka ovat uskonnollisesti ja kulttuurisesti täysin erilaisia, tai sitten ovat myöskin ne sellaisessa tilanteessa, että asuvat lähekkäin, ne ovat liki samanlaisia, mutta kuitenkin jollakin ratkaisevalla tavalla erilaisia, niin tämänkin saattaa aiheuttaa näitä konflikteja. Eli näistä voitaisiin antaa kaksi esimerkkiä, eli juutalaiset ja arabit tuolla Palestiinan ja Israelin alueella, niin ne toimivat tällaisena esimerkkinä kahdesta hyvin erilaisesta kansasta, eli eri uskonto, eri kulttuuri, ja siitä syystä tämä tilanne totta kai on tuolla Palestiinan alueella äärimmäisen epävakaa ollut jo monta vuosikymmentä, eli periaatteessa toisen maailmansodan jälkeen tähän päivään asti. Kun taas sitten tuolla Balkanilla puolestaan asuu serbejä ja kroatteja ja bosnialaisia, jotka, ja albanialaisia totta kai myös, niin ovat asuneet vuosisatoja lähekkäin, mutta ovat periaatteessa sitä samaa etnisyyttä albanialaisen lukuun ottamatta, mutta varsinkin serbit ja kroatit, jotka periaatteessa ovat siis etnisesti täysin samanlaisia, mutta serbit ovat ortodoksia ja käyttävät kyrillisiä aakkosia. Kroatit puolestaan ovat roomalaiskatolisia ja käyttävät näitä latinalaisia roomalaisia aakkosia. Ja bosnialaiset puolestaan, jotka ovat myöskin samaa etnisyyttä kuin kroatit ja serbialaiset, ovat muslimeja, joten tässä tulee tämmöisiä tietynlaisia tiettyjä ratkaisevia eroja. Nämä johti totta kai äärimmäisen pahoihin konflikteihin tuossa 90-luvun alussa, kun tämä Jugoslavian valtio hajosi. Ja kansallisuusaatehan totta kai aiheuttaa myöskin konflikteja maiden välillä. Eli tämmöinen kansallisvaltioiden kilpailu ja keskinäinen nokitteluhan johtaa useimmiten jonkinnäköiseen asevarusteluun. Ja hyvä on muistaa, että aina kun aseita rakennetaan, niin niitä myöskin tullaan käyttämään. Eli ne aseet eivät jää tyhjän pantiksi. Eli tällainen väite, että hankitaan aseita, että turvataan rauhaa, niin ei välttämättä historian tarkastelussa ainakaan ole kovinkaan hyvin pitänyt paikkaansa. Eli parhaimpana esimerkkinä voidaan ottaa ensimmäinen maailmansota, missä tämä suurvaltojen välinen kansallismielinen nokittelu monessakin eri muodossa johti nimenomaan tähän asevarusteluun ja totta kai sitten lopulta ensimmäiseen maailmansotaan. Ja samalla tavallahan Yhdysvalloistakin sanotaan, että kun Yhdysvallat tuottaa aseita, aseteollisuus tuottaa aseita, niin lopulta syntyy jonkinnäköinen tarve myöskin sitten lopulta käyttää niitä, että voidaan perustella se, että voidaan tuottaa lisää aseita. Mutta demokratiahan useimmiten arvellaan ehkäisemän sotia, ja tämä perustuu tämä väite siis siihen, että kaksi demokraattista valtiota ei julista toisilleen sotia, vaan kiistakysymykset ratkaistaan neuvottelemalla. Ja samalla tavalla demokratian on vaikeampi aloittaa sotaa myöskin diktatuuriakin vastaan, koska tätä sotaa on aina vaikeampi perustella kansalle.
Mutta se on kuitenkin mahdollista edelleenkin tämän nationalismin kautta oikeastaan, eli kun saadaan riittävän hyvä kansallismielinen pöhinä aikaiseksi, niin useimmiten kansakin saadaan tämän sodan puolelle. Kun taas totta kai, jos kyse on tämmöistä totalitaarista diktatuurista, missä diktaattori tai sotilasjunta tai kuka tahansa voi yksin tehdä sen päätöksen välittämättä kansan mielipiteestä, niin silloin se kynnys aloittaa sota on huomattavasti matalampi. Mutta sodathan saattavat johtaa johonkin näihin, eli kansanmurhilla tosiaan viitataan tällaiseen tilanteeseen, missä jotain tiettyä kansanryhmää pyritään tietoisesti hävittämään, tuhoamaan, tappamaan. Ja tästä voidaan esimerkkinä ottaa esimerkiksi nämä Natsi-Saksan toimet toisen maailmansodan aikana, joka tunnetaan totta kai holokaustina ja suuntautui pääasiassa juutalaisiin, mutta myöskin muihin ja vähemmistöryhmiin. Eli suppeassa mielessä 6 miljoonaa juutalaista surmattiin eri toimilla toisen maailmansodan aikana Saksan toimesta, mutta laajemmassa mielessä eri vähemmistöryhmiä surmattiin toki yli 12 miljoonaa Saksan toimesta. Ja samalla tavalla Turkin toimet ensimmäisen maailmansodan aikana armeenialaisia kohtaan näiden 2 vuoden aikana johtivat yli miljoonan ihmisen surmaamiseen eri toimilla. Mutta nämä voidaan ottaa esimerkkejä tämmöisiä kansanmurhina, mutta tämä totta kai eivät ole siis ainoat kansanmurhat, mitä historia tuntee. Kansanvainoilla puolestaan viitataan enemmän tämmöiseen tilanteeseen, missä jotain tiettyä kansallisryhmää tai tiettyä etnisyyttä vainotaan ja pyritään esimerkiksi häätämään kotoaan tai muilla tavalla tehdään selväksi, että teitä ei kaivata täällä tai pyritään tukahduttamaan tämän ryhmän oikeudet. Ei se kuitenkaan ole siis sama asia kuin kansanmurha. Niin tästä voidaan ottaa esimerkkinä Serbian toteuttamat tällaiset etniset puhdistukset Kosovossa 1999, mikä sitten johti tähän Naton pommitus kampanjaan Serbiaa kohtaan, missä sitten täältä Kosovon alueelta serbit pyrkivät tätä albanialaisvähemmistöä häätämään kotoaan ja muuttamaan pois tästä kyseisestä alueelta. Kun taas sitten useammat diktatuurit häntä varsinkin 1900-luvulla, mutta totta kai aiemmin ovat toteuttaneet vastaavanlaisia kansanvainoja, eli esimerkiksi Stalinhan vainosi monia eri ryhmiä monellakin eri tavalla. Mutta näistä kansanmurhista ja vainoista, vaikka ne nyt on helppo ymmärtää sitä kautta, että nämä ovat tuomittavia ja niitä ei haluta tai niitä ei haluta tapahtua, mutta näistä kuitenkin harvoin saadaan mitään kansainvälistä konsensusta aikaiseksi, koska valtioilla, etenkin suurvalloilla, on aina hyvin eriävät intressit ja näkökannat näihin kyseisiin toimiin. Eli no, Natsi-Saksan juutalaisvainothan totta kai nykyään kaikki tuomitsevat, mutta esimerkiksi nämä Turkin kansanmurha Armeniassa on sellainen asia, että Turkkihan tätä ei hyväksy ollenkaan, tätä kansanmurhan käyttämistä, eikä myöskään myönnä, että kyseessä olisi ollut mikään kansanmurha, vaan tavallaan väitetään, että armenialaiset itse aiheuttivat jotakin toimia heitä kohtaan, eli kyse oli jonkinnäköistä itsepuolustuksesta tai muusta vastaavasta. Ja varsinkin nämä 90-luvulla tapahtuneet Jugoslavian sodan aikana tapahtuneet etniset puhdistukset tai kansanmurhat ja kaikki muu, niin niihin liittyy niin paljon tämmöistä poliittista arvovaltaa ja muuta semmoista, ja varsinkin Venäjällä on aina hyvin erinäiset näkökannat näihin asioihin kuin mitä esimerkiksi Yhdysvalloilla tai länsimailla. Ja samalla tavalla Kiina, joka on myöskin totalitaarinen valtio, niin sillä on aina hyvin erilainen näkökanta näihin asioihin. Ja sama asia pätee tämmöisiin tuoreempiin tapauksiin kuin myös historiallisiin vanhempiin tapauksiin, eli jopa toisen maailmansodan aikana tapahtuneita asioita, niin niistäkään ei välttämättä ajatella täysin samalla tavalla, vaan kyse on tämmöistä suurvaltapolitiikasta tässäkin.